Jere Karjalainen tänään täällä Kivikylän areenalla KK vastassa toinen kerta, kun kohdataan kouvolalaiset tällä kaudella. Mitä ajatuksia Ilan pelistä? No hyvä, porukka tulee vastaan, että pelaa hyvää tiivistä lätkää ja taitavia hyökkääjiä, sinne pitää olla valmiina itse ja pelata hyvä kotipeli, että saadaan 3 pinnaa. No Lukko tällä hetkellä toisella siellä sarjataulukossa ja siinä mielessä hyvin lähtenyt kausi käyntiin. Minkälaisia asioita tällä hetkellä joukkueessa kuitenkin lähdetään petraamaan? Onko jotain tiettyjä teemoja, mitä nyt on jumpattu kovasti? No puolustuspeli ollaan käyty läpi ja se on tässä ollut ihan hyvää tähän asti. Nyt vähän hyökkäykseen tehokkuutta ja sitä, että saadaan vähän enemmän semmoista pidempää pyöritystä tuohon noin ja maalipaikkoa aikaiseksi siitä ja maaleja tehtyä, niin sitä ollaan tässä käyty. Sulla itsellä 0+5. Ennen tätä iltaa tehopinnat. Miten kuvailisit omaa kauden alkua? No totta kai parantamisen vähän on vielä. Vähän semmoista ylös-alas meininkiä on ollut nyt tässä, mutta kyllä se siitä pikkuhiljaa. No tähän loppuun, mitkä ne on ne isommat teemat, millä KK:ta lähdetään kaatamaan tänään? No tehdään enemmän maaleja.